tänään olisi tarkoitus puhua uskonnosta ja politiikasta, koska olen toki uskonnon tutkija ja erityisesti Suomesta, mutta mä aloitan kuitenkin Yhdysvalloista kysymällä nyt tällä kertaa itseltäni, että kuka on tunnetuin suomalainen Yhdysvalloissa? Voisin veikata, että varmaan nyt Sanna Marin saattaisi vetää ykkössijan viime vuosien näkyvyydellään, mutta kakkosena väittäisin, mulla ei tähän tietenkään ole nyt tieteen vaatimaa kovaa dataa tähän näin, mutta väittäisin, että toiseksi su suosituin, tai ei ehkä suosituin, mutta tunnetuin suomalainen Yhdysvalloissa on Päivi Räsänen. Ja mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että Päivi Räsäsen viimeaikaisia oikeudenkäyntejä ää, on ruodittu hyvinkin paljon tällaisissa konservatiivisissa kristillisissä medioissa. Yhdysvalloissa ja kun niistä puhutaan konservatiivisesta kristillisestä mediasta Yhdysvalloista, niin ei puhuta mistään ihan pienistä puljuista, vaan esimerkiksi Christian Broadcasting Network, jonka sivuilla Räsäsen haastattelu muun muassa löytyy. Sillä on noin 360 miljoonan katsojan kattavuus ympäri maailmaa. YouTubessa on useita amerikkalaisten tekemiä juttuja päivirässä sen keisistä, joilla niistä on satoja tuhansia katsojia ja niin poispäin. Tässä muuten tässä uh, Christian Broadcasting Networkin räsäs haastattelussa haasteltiin myös suomalaisen konservatiivikristillisen Patmos ryn toiminnanjohtaja, joka siinä haastattelussa kertoi, että on vain ajan kysymys, milloin Suomessa aletaan raahaamaan kristittyjä teloituskomppanian eteen. Eli tämä on se lähtökohta, mikä mua kiinnostaa, on se, että yhtäältä meillä on sellainen kuva Suomesta tällaisena jonkinnäköisenä äh, sekularistisena maanpäällisenä helvettinä, missä kristittyjä vainotaan ja ne ovat niin kuin uhanalainen laji. Ja sitten taas toisaalta samaan aikaan puhutaan usein julkisuudessakin siitä, että uskonto näkyy ehkä enemmän politiikassa ja ylipäätään arjessa. Äh, tällaisen niin kuin, kohtalaisen maalistuneenkin maan tapauksessa. No nämä on tällaisia ajatuksia, niin kuin mielipiteitä, mutta me haluttiin selvittää mun ja mun kollegoiden kanssa, että miten tämä Suomen tapauksessa itsessä menee. Ja me ollaan nyt tässä viimeistä vuotta Suomen Akatemian rahoittamassa tällaisessa Legitreal-projektissa tutkittu siis kaikkea sitä, mitä eduskunnassa on sanottu Viimeisen, äh, 10 tai vuodesta 2010 vuoteen 2020 tällaista big data metodeja käyttäen ollaan louhittu sieltä kaikki, mitä siellä ylipäätänsä on puhuttu ja sitten erinäköisiä äh, niin kuin avainsanoja hyödyksi käyttäen on pyritty selvittämään, että millä tavalla se uskonto siellä näkyy. Ja mä lyhyesti nyt kerron teille, että äh, kuinka paljon sitä siellä on mistä puhutaan, kun uskonnosta puhutaan Suomessa, eduskunnassa erityisesti, ja sitten vähän sitä, että, että tota, kuka puhuu. Ja tässä on nyt tällainen yksi kaavio, joka kertoo, siis meidän tällainen analyyttinen yksikkö on ollut virke, eli yksi virke, mikä noissa täysistunnoissa puhutaan. Ja, ää, tässä on nyt tältä meidän ajanjaksolta kaikki ne sellaiset virkkeet, jossa on jonkinlainen uskontoviittaus. Ja se voi olla siis meidän da, niin kuin hakusanoihin kuuluu sellaisia niin kuin tiettyihin uskontoihin liittyviä sanoja, kuten vaikka kirkko tai imaami, mutta sitten myös tällaisia yleissanoja niin kuin jumala tai rukous esimerkiksi. Niin tästä näkyy nyt tämä meidän niin kymmenen vuoden yleissaldo, josta näkyy, että alle prosentissa kaikista lauseista tai anteeksi virkkeistä, jota eduskunnan täysistunnoissa on tämän kymmenen vuoden aikana lausuttu, niin on jonkinnäköinen uskontoviittaus. Itse asiassa se on lähempänä puolta prosenttia se, se tota, luku. Eli ei mikään massiivisen suuri asia. Eli uskontoviittauksia ei suomalaisessa parlamentaarisessa politiikassa juurikaan ole. Se, näiden viittausten määrä keskiarvo näyttää tuo käyrä tuollaista hienoista nousua, joka on tietysti kiinnostavaa, kun tiedetään kuitenkin, että Suomi maallistuu ja erityisesti tuosta noin vuodesta 2005 eteenpäin Suomi maalistui erityisen niin kuin kiihtyvällä tahdilla, niin tämä on silleen kiinnostavaa, mutta tästä ei nyt pitäisi vetää mitään suurempia johtopäätöksiä maallistumisen tasosta, koska tämä kymmenen vuotta on niin kuin maalistumisen mittakaavalla hyvin pieni tai lyhyt jakso, ja sitten taas tietyt aiheet, jotka niin kuin kirvoittaa paljon tällaista uskontopuhetta, niin, niin tota, vaikuttaa kymmenenkin vuoden ajajaksolla hyvin paljon. Mutta tämä on nyt se yleiskuva. No mistä sitten puhutaan, kun uskonnosta puhutaan eduskunnassa? Ja nyt mä pahoittelen, että tämä kyseinen kalvo on englanniksi, koska yksinkertaisesti ei ollut aikaa kääntää tämä meidän tulevasta julkaisusta, mutta siitä nyt kuitenkin saa äh, jonkinnäköistä selvää siitä, että minkälaiset äh, aiheet, puheenaiheet, poliittiset kiistakysymykset niin kirvoittaa jonkinnäköisiä viittauksia uskontoon. Ja siellä ykkösenä on, on aika selkeästi tämä tota, tyttöjen sukupuolielinten silpomista käsittelevä keskustelu, joka liittyy tähän kansalaisaloitteeseen. Mutta sitten siellä on myös tällaisia hyvin ää, kansainvälisestä tutkimuksesta hyvin tuttuja teemoja, niin kuin tasa-arvoinen avioliittolaki, ää, abortti ja niin poispäin. Eli tällainen seksuaalietiikka, perhe ja niin poispäin, jotka on hyvin äh, yleisiä äh, tällaisia aiheita, jossa sitten niin uskontoviittaukset tulee esille. Sitten on Suomelle erityistä äh, tai niin tyypillisesti puhutaan paljon myös äh, uskonnon opetuksesta ja iänikuisesta äh, suvivirrestä muun muassa. Ja sitten puhutaan myös äh, kirkkolaista, joka tietenkin on myös suomalainen erikoistapaus monella tapaa. No kuka sitten puhuu? Ää, nyt tuossa ensimmäisessä sarakkeessa on siis ää, se prosenttimäärä niistä virkkeistä, yksittäisten edustajien virkkeistä, joissa on jonkinnäköinen uskontoviittaus. Ja jos sitä saraketta katsotaan, niin, niin ei kovinkaan yllättävästi kristillisdemokraatit tai kristillisdemokraattien ää, edustajat, edustajilla on erite eniten ää, uskontoviittauksia mutta ne on ehkä saattaa olla vähän erilaisia kuin mitä odottaisitte, ja mä palaan siihen kohta. Mutta sitten jos me katsotaan, perussuomalaiset tulee siellä sitten kakkosena, mutta sitten jos me katsotaan toista saraketta, niin siellä, koska kristillisdemokraatit pieni, on tietenkin pieni puolue, niin heidän osuunsa, osuutensa kaikista uskontoviittauksista on huomattavasti pienempi kuin esimerkiksi perussuomalaisilla ja itse asiassa lähempänä sitten noiden ö, vanhojen puolueiden lukumäärää. Mutta kiinnostavaa on tässä ehkä kolme asiaa. Ensinnäkin tämä kristillisdemokraattien ja perussuomalaisten kärkipaikka, joka ehkä on jotenkin oletettavissakin tuo keskiosa. Eli vihre, Vihreät ja Vasemmistoliitto selittyy sillä, että että nämä puolueet puhuvat uskonnosta silloin, kun ne puhuvat ihmisoikeuksista, josta ne puhuvat aika paljon ö, eduskunnassa. Ja sitten nämä loput puolueet ja erityisesti nämä, nämä tota kolme viimeisintä on itse asiassa tosi kiinnostava juttu. Ää, mutta tähän meillä ei vielä ole oikeastaan selitystä, mutta, mutta sitä pohditaan kovasti, että kertooko puolueen ikä ja tavallaan etabloituneisuus. Eli siis niin kuin, ää, se, että kuinka kauan he ovat vaikuttaneet suomalaisessa politiikassa. Kertooko se jotain siitä, että millä tavalla, minkälainen paikka uskonnolle tavallaan jää. ja Tämän perusteella mitä kauemmin parlamentissa Suomessa on vaikuttanut, niin sitä vähemmän sitä pienempi paikka uskonnolla on. Ja erityisesti kiinnostavaa tässä on keskusta, joka on tuolla Pahnan pohjimmaisena, koska keskustahan on perinteisesti yhdistetty tällaiseen kotiuskonto- ja, ja isänmaa-ajatteluun. Ja monilla keskustalla on ollut siis niin kuin läpi vuosikymmenten useita pappistaustaisia kansanedustajia esimerkiksi. Mutta tämä on sellainen kysymys, jonka mä tavallaan niin kuin heitän ilmaan, että, että voiko olla niin, että ikään kuin kokemus ää, tietystä tässä tapauksessa suomalaisesta parlamentaarista järjestelmästä tavallaan ää, aiheuttaa sen, että, että uskonnolla on vähemmän siellä tilaa. No, mitä tämä tarkoittaa? Mitä nämä uskontoviitteet itse asiassa tarkoittaa? Ja tässä on nyt hyvä tehdä ainakin yksi erotus, ja se erotus on, ää, mitä, mistä me puhutaan erona ää, uskontopuheen ja uskonnollisen puheen välillä. Ää, miten me määritellään uskontopuhe, On se, se on jotain sellaista puhetta, jossa ää, uskonto on politiikan tekemisen kohteena. Eli kirkkolaki on hyvä esimerkki siitä. Poliitikot keskustelevat siitä, että hyväksytäänkö, koska eduskunta ei Suomessa enää kirkkolakin sisältöön voi vaikuttaa, niin puhutaan siitä, että hyväksytäänkö se sellaisenaan vai ei. Silloin puhutaan kirkosta instituutiona, yhteiskunnallisena julkisoikeudellisena instituutiona, mutta siinä ei ole niin kuin oikeastaan minkäännäköistä uskonnollista sisältöä siinä keskustelussa. Ja tämä, tämän tyyppinen uskontopuhe on siis ö, valtavan ylivoimaisesti se, suurin osa siitä näistä uskontoviittauksista, mitä ylipäätään löytyy. Sitten se uskonnollinen puhe. Ja me määritetään uskonno uskonnollinen puhe sellaiseksi puheeksi, jolla ö, politiikkaa ja politiikan tekemistä perustellaan tai oikeutetaan. Eli esimerkiksi niin, että raamatussa sanotaan näin, sen takia meidän pitää tehdä tällainen poliittinen päätös. Niin sellaista on hyvin, hyvin vähän. Ja nyt mistä tämä nyt sitten johtuu? Siihen ei tietenkään ole mitään yksinkertaista vastausta, niin kuin tällaisia asioihin harvoin on, mutta voidaan tehdä myös tässä sellainen ero, että Suomessa ei oikeastaan ole kovin vahvaa tällaista poliittisen sekularismin kulttuuria, eli sellaista kulttuuria, missä uskonto ei olisi hyväksyttävä julkisuuden puheenaihe sinänsä, niin kuin esimerkiksi Ranskassa, tai että ajateltaisiin, että uskonto kuuluu vain yksityiselämän piiriin. Meillä Suomessa saa puhua uskonnosta, saapuhua puhua jopa uskonnollisella kielellä, jos haluaa. Ää, julkisuudessa kukaan ei estä siihen, ei varsinkaan mitään niin kuin, oikeudellisia esteitä. Mutta sekularismin, sekuli, sekularismista, eli tällaisesta niin kuin, ää, ideologiasta, joka ajaa uskonnon ja valtion eroa, niin siitä on erotettava sekularisaatio eli maallistuminen joka tarkoittaa sitä, että uskonnolliset perustelut politiikalle yksinkertaisesti eivät toimi suomalaisessa eduskuntajärjestelmässä, suomalaisessa parlamentaarisessa politiikassa, joka tarkoittaa sitä, että voi tämän meidän projektimme perusteella voi aika hyvällä omalla tunnolla sanoa, että suomalainen politiikka on maallistunutta eikä ole näkyvissä, että se lähiaikoina mihinkään siitä muuttuisi. Kiitos. thank you